paikoillenne valmis. Happy. Onko se nyt vaan näin? Onko tää pidempi? Pitäis olla merkitystä. Milloin se olisi kello, että on lähtenyt 10 sekuntia? Oi, mä heilutin vähän kättä. Ei se edes heilutin. Tässä on joku teline jollain taas. Se muuten olis. Tää on tää kaikki aika hyvä. Tässä tuntee olonsa ihan tyhmäksi kyllä. Mitä tää on? Täällä on Toinen paha. hitaasti. Tääkin on vähän hyvä. Tuntuu sellainen väpätys kädessä. Korilla vauhtia. Mut se on kyllä huono, että tuntuu väpätys, koska se tarkoittaa, että joku ei oo ihan kyllä. Tämä on siellä kyllä vielä aika hyvä vauhtia, mutta se... Tää alkaa rakattaa. Mulla on Korilla. tää on aika hyvä testi. Tää laittaa nettiin saman. Tää on menty. Se on Samoin. siinä. Nyt täytyy testaa sitten Vaihdetaan niinku, joo. Koska mä en välttämättä osaa nyt ottaa niin kovaa vauhtia. Tää pyörii kyllä pitkä. Se on muuten aina aika asettu vauhtia. Se on varmaan oikein parikymmentä sekkaa. Pitää vaihtaa teippiä. Sitten tulee vielä kolmas kierros. Joo. Ja. Tässä on punainen väri. Joo. Okay. Joo, se on. Menee päivää pois. Oi. Ja avattiko valmis? Joo. Paikoilleen valmis. Heti. Mitä pojat teki lauantai-illalla? Tää on. Tiukkaa löysi. Löysi jollain fiksi tässä vielä, missä olisi ihan alla hallistuu. Vinossa. Joo, tää hyytyy tosi nopeasti, kun se lähtee leikkaamaan. No, tääkin hyytyy. Tää hyytyy. Mikä se oli se? Joku pikkujäpä, kun tuli Kaitsun kauppaan. Sillä ei kyllä kaikki uudet kepin paikoille, se ainakin toimii. Niin pitäisi lopetella ottaa vauhtia. Nyt täällä tulee. Jaa. Tää vaikuttaa aika selkeältä pöydältä. Yksi kierros jo. Mutta aika selkeästi meitä alkaa. Se oli vähän kallellaan sulla siinä. Nyt mulla on ruokaa. Tää on ainakin tämmöisellä arvolla niin aika selkeältä näin. Joo. Otetaan vielä yksi. Tässä on. Jos mä saan nyt näin nopeasti. Niin. Sit se on. On jo vähän epäilystä. Tää äänettää. Valmis. Paikoille valmis. Nyt. Ui, No löystä. Biat.
Tähän saa kyllä niinku hullut voimat. Niinku, että on kyllä kaikki myös semmosia, että ei näihin enää saa semmoista niinku noin kuppien niinku lujuus on semmoinen, että näitä ei saa turbulenssiin näitä hyvää. Niin ei saa. Pernusta ei saa tehtyä. Varmaan saa. Kunnon veivaaminen. Löysi porakoneen ja Kuinka sä juttelin, jos olet tehnyt sen joku kone, mikä pyörittyy? Marko ja Aaro. Meillä oli Volotaalissa. Ei, mutta siis semmoinen joku, että oli kuvannut sitä jollain hidastuskameralla ja katsonut jotain kierrosnopeusjuttuja. Siis toi CA:ssa joku kävikin. Joo. CA:ssa joku teki ihan tutkimusta. Niin just. Se on vähän tää opset selittely. Joo. Siinä ollaan kyllä aika nörttiytymessä. Joo, tää kaatuu. Tää nyt saattaa kaatua nopeammin kuin arvottamalla. Täähän on aika hurja tulos. On tääkin kyllä jo melkein, mutta vielä pyörii. Tai on paljon hidastunut, kun se tämmönen. Pysä. Joo. Ei tää nyt paljon selkeämmäksi tuloksiksi voi tulla. Tää oli oikeastaan ainoa omituus. Sitä viime. Mut noi on aika samoissa. Japani voitti Kiinan. Siinä on tietenkin se lopputulos, mihin on päässyt. Nyt tää on kyllä hieno tää. Mikä fillin.uu@msa.hinet.net. Miksi tällainen on laitettu tänne? Tää on paskin sähköposti, ikinä. Se on osallistua niinku paskat sähköpostiosuuteen kilpailuun ja voitteeseen. Täällä on se sormipörkäs. Hieno tulkinta. Oppisitko se nyt? Hyvä, että saatiin toikin video. Arkontti ja imitaatio. Kuka kuuluisa Diabolo-jokkari?